Moi kaikille, täällä on Backtrips taas. Ja tänään kun mä kuvan tän ystävänpäivämaiden ja short tästä huonosta tarkistuksesta mylkätä ja just on, koska mä syön sen leivän jo. Ja join melkein kaiken appelsiinimehun. Ja joo, eikö vain lähdetään katsomaan tätä ystävänpäivää. Mä oon tosiaan teidän juontaja, mutta joo. Nähdään seuraavassa tilassa. Moikka! Hello kaikille, ja nyt mä oon päässyt taas koulusta. Ja tänään ei oo todellakaan mitään suunnitelmia tai mitään silleen. Mä kuvan ihan tätä normapäivää. Ja jos on kuvan teille ton ystävänpäivää spesiaali, se on niinku videosta selvästi juno. Ja tänään, joo, mä tein sen vaan. Ja mä näytän, miten mun työpäivä menee, miten mennään.